No niin, tervetuloa tähän viimeiseen moduuliin. Tässä viimeisessä moduulissa me käännetään katsetta vähän sisäänpäin. Millainen on se sun suhde sun puutarhaan? Toimitko sä siellä kalenterin vai luonnonrytmin mukaan? Sä opit, miten vuoden ajat ja kasvien kasvuvaiheet voi ohjata sun tekemistä ja aikatauluja ja kuinka sä voit vähemmällä saada enemmän. Tämä on kutsu irti suorittamisesta ja kohti semmoista luonnollista rytmiä, jossa niin sulla kuin siellä puutarhalla on tilaa levätä ja tilaa olla. Harjoituksessa me pysähdytään sitten vähän suunnittelemaan ja miettimään sitä sun oman puutarhan rytmiä. Tämän moduulin jälkeen mä toivon, että sä koet ennen kaikkea rauhaa ja ehkä myös kiitollisuutta siitä, että juuri sinä saat kasvaa tämän puutarhan kanssa. Tervetuloa tähän viimeiseen moduuliin.